Joo. Sillai. Noniin. Oi. Ei mua naurattaa joku. Niin, jos Topille. Ei kato ihan. Niin, jos Topille yhtään. Ei, niin, jos Topille. Ne on Iisakin eväät. Niin. Ne on Iisakin eväät. Niin. Joo, niin. Look at mommy and daddy here. Look at daddy now. Seisoppa nyt siinä sitten, jos isä kerran ottaa kuvaa. Ei. Tuhma koira. Tuhma koira. Ei, Iisa. No niin, ei se. Tule nyt. Nyt on valmis jo. No nyt. Hyvä.